Metsäsertifiointijärjestelmä edellyttää, että luonnonhoidollisten kulutusten määrä on vähintään yksi kulutus vuodessa 200 000 metsähehtaaria kohden. Metsän kulutuksella hakkuutähteet ja metsän pohja poltetaan yleensä kesän kuumimpaan ja kuivimpaan aikaan. Kulutuksen seurauksena maaperän happamuus vähenee ja uuden metsän kasvuolot paranevat. Kulutuksella jäljitellään salaman sytyttämiä metsäpaloja ja näillä metsäpaloalueilla elävät kovakuoriaiset tulevat kulutusalueelle jo seuraavan vuorokauden aikana. LC Ilomantsi on kulottanut metsiä Pohjois-Karjalassa jo vuodesta 2007 lähtien ja tässä videossa esiintyvät henkilöt ovat tehneet kulutustyötä jo vuosia, osa vuosikymmeniä. Tämän kesän kulutus oli Ilomantsin, Aravansuon ja Valkeajärven välisellä metsäkannaksella ja se toteutettiin noin 20 miehen voimin. Kulutusalueen ympäri oli tilajan toimesta edellisenä syksynä tehty leveät palokujat, jonka sisäpuolisella olevan 20 hehtaarin metsäpohjan kulutus tehtiin tällä kertaa metsäpalovaroituksen aikana. Sytyttäminen tehdään alatuulen puolelta sen jälkeen, kun metsäkoneeseen tehdyllä sammutuskalustolla kastellaan palokujan ulkopuolinen alue. Polttamisen aikana paloa levitetään kaasutuhojen avulla. Ensin sytytetään palokujan viereiset alueet tuleen. Sen jälkeen paloa levitetään vastatuuleen. Lopuksi koko kulutusalue poltetaan ja kulutusalueen palojen annetaan hiipua yön aikana. Seuraavana päivänä kulutusalue sammutetaan vedellä ja sitä vartioidaan tarvittaessa 4 vuorokautta, jonka jälkeen se luovutetaan tilaajalle. Tällä kertaa polttamiseen meni tiimiltä aikaa noin 7 tuntia, joka on keskimääräinen aika 20 hehtaarin kulottamisessa. Seuraavana metsänpohja äestetään ja seuraavien vuosien ja vuosikymmenten aikana poltettu alue kasvattaa uutta metsää nopeaan tahtiin.